Se muisto, mikä tähän liittyy, on se on kuvaamataidon tunnilta. Ja se kuvaamataidon ensimmäiset tunnit meillä oli ihan luokkahuoneessa. Ja me istuttiin pulpeteissa, Saimi oli siellä edessä. Ja se tunti oli sellainen, että Saimi toi maljakon. Ja maljakossa oli tulppaaneja. Ja meille jaettiin sitten valkoiset paperit ja sakuravärejä. Ja meille sanottiin, että että nyt te saatte niinku piirtää ja värittää näitä tulppaaneja. Ja mulla ei nyt tää muisto mieleen, koska mä jotenkin tunsin semmoista ihan mieletöntä, tietysti semmoista hersyilevää niinku onnea ja iloa. Ja mä tein niitä tulppaaneja ja tietysti väritin niitä. Mä ajattelin, että tää on ihana, että mä tykkään tästä niin paljon. Ja sit mä muistan, kun mulla on se paperi valmis, se tulppaanit maljakossa. Ja se paperi valmis, niin mä muistan vielä, kun mä niinku kiidin sinne opettajan luokse. Muistan, että mulla oli niinku kasarisukkahousut, millä liuutaan sinne opettajan pulpetin luokse. Ja mä näytin sen työn ja sit Saimi katsoi sitä. Se oli hiljaa. Se katsoi mua ja sanoi, että Nanna, sinä olet piirtänyt ja värittänyt tähän 12 tulppaaneja. Näitä tulppaaneja on 7. Ja se otti sen piirustuksen pois multa ja heitti sen roskikseen. Ja sit se antoi mulle, tiedätkö, niin kuin uuden valkoisen paperin. No, mä oon miettinyt, että 40 vuotta. Tää on 40 vuotta ollut mulle tärkeä. Mut kun mä tajusin, että se oli hänen näkökulmastaan erehdys, mun näkökulmasta se oli niin kuin mielenkiintoinen asia, niin joku niin kuin valo samalla niin kuin syttyi, tiedätkö, siinä hetkessä, koska mä muistan tän edelleen mun pään päällä, koska mä tajusin, että se on niinku mielenkiintoinen alue. Että niinku mä valitsen ton. Mä valitsen ton niinku erehdykset. Ja no musta on tullut taidemaalari. Ja nyt mä teen niitä tulppaaneja niinku niin paljon kuin sielu sietää tai en tee ollenkaan, jos niinku huvittaa ja päätän itse. Et mun mielestä yhteenveto tästä on jotenkin, että erehdysten alueella tulee kuitenkin parhaat keksinnöt. Erehdysten alueella tapahtuu asioita. Silloin kun ollaan tasapäisiä, niin siellä ei tapahdu. Mutta se voi olla turvallista. Niin tästä mä kiitän häntä.